terveydenhuoltoa ja tosiaan lääkärikoulutukselta niin on käynyt myös sote MBA-koulutuksen, jota ruvettiin Tampereella järjestää. On toimitusjohtajan Pihlajalinassa, on myös perustanut sen aikoinaan vuonna 2001 ja sitten on hallituksen puheenjohtajana sekä Jokilaakson terveydessä että Mäntävuoren terveydessä, joka on nimenomaan tämmöisiä meidän ja kuntien yhteisyhtiöitä. Sitten meillä on Raution Juha paikalla, joka on hallintotieteiden maisteri ja käynyt saman myös sote MBA-koulutuksen ja sitten on toimitusjohtajana näissä kahdessa yhteisyhtiössä eli Jämsässä ja Mänttä-Vilppulassa. Eli hänellä on Jämsästä semmoinen 5 vuoden kokemus ja Mänttä-Vilppulasta vähän yli 2 vuoden kokemus sitten tämän varsinaisen tämmöisen yhteisyhtiön johtamisesta. Ja sitten on Viialan Sirkka, joka on sosiaalipuolen osaaja meillä ja ajatuksena, että mä edustan terveydenhuoltoa ja Sirkka sosiaalipuolta ja Juha sitten hallintopuolta. Eli mitä tahansa kysytte, niin varmasti osataan vastata. En mene takuuseen, onko vastaukset hyviä, mutta vastataan joka tapauksessa. Sen verran tämän Pihlajalinnan taustasta, että Pihlajalinna on perustettu tosiaan vuonna 2001 ja aloitin itse 1994 vuonna lääketieteen opinnot Tampereen yliopistossa. Silloin kun meillä oli ensimmäinen luento, kun koulu alkoi 6-vuotinen, niin ensimmäisenä meille kerrottiin, että teistä lääkärit puolet tulee valmistumaan kortistoon. Eli silloin oli suurin lääkärinen työttömyys tässä maassa ja arvio oli, että me ei tulla saamaan töitä, koska lääkäreitä on liikaa Suomessa. Vuonna 1998, kun 4 vuotta olin opiskellut, tai oikeastaan vielä 1996 oli tilanne, missä oltiin lakkauttamassa Tampereen lääketieteellistä turhana oppilaitoksena. Olin barrikaadeilla silloin keskustorilla vastustamassa, muuten Jussi Huttunen taisi olla se, joka esitti sen lakkauttamista, joka sitten oli mun tää sote MBA-kurssin ohjaaja. 1998 vuonna sitten oli 2 kesätyöpaikkaa tarjolla Nokian terveyskeskuksessa. Meitä 32 lääketieteen loppuvaiheen opiskelijaa haki niitä paikkoja, 2 sai minimipalkalla kunnan sijaiseksi kesätyöpaikkaa. Ja vuonna 2000 syvä lääkärityöttömyys, tai siis syvä lääkäripula koko maassa. Eli 2 vuodessa tultiin siitä, että oli erittäin vaikea saada edes kesätyöpaikkaa minimipalkalla, niin siihen, että lääkäreitä ei ollut oikein missään kunnassa riittävästi. Et se on ihan käsittämätön muutos edelleen itselle ymmärtää. Oltiin niin sanottua problem-based learning-kurssia ensimmäisessä Tampereella. Meitä ennen sinne oli otettu yli 80, edellisenä vuonna 60, ja silloin kun mä pääsin sisään, meitä otettiin 42, ja 18 meistä valmistui kurssilla niin kuin ajallaan. Eli varmaan yksi selittävä tekijä oli tämä niin kurssikokojen merkittävä tiputtaminen. Nythän sieltä valmistuu pitkälle yli 100 Tampereelta niin kuin per vuosi, että siellä on niin kuin reilusti nostettu sitä. Mutta kun sitten koulu oli päätöksessä ja oltiin valmistumassa lääkäreiksi, niin Parkanon kaupunginjohtaja tuli tällainen luentosalin eteen ja kysyi, että meillä on 6 virkaa ja 2 lääkäriä, että kuka lähtisi töihin tuonne Parkanoon virkalääkäriksi. Ja sen oli kuntapäättäjät pakottaneet, että nyt kaupunginjohtaja teet jotain, että meiltä loppuu kokonaan lääkärit, että meidän on saatava töihin tänne virkalääkäreitä. Ja muu kurssi vähän nauro. Jari Tervo oli juuri kirjoittanut, että Suomen pahin perähikiä on Parkano jossain kirjassaan ja tuoreeltaan. Vähän alle 7000 asukkaan kunta. Ja tosiaan kun mietitte, että 4 lääkäriä paikkaa tyhjänä, niin työmäärät oli tiedossa, että se on todella kova. Menin sitten tutustumaan sinne, olin pienenä käynyt veljen ja isän kanssa kalassa Parkanossa, oli hyvät muistot paikkakunnasta se eikä kuvaa myös sitä Parkanon käyntiä ensimmäisessä, että jäi juna-asemalla pois ja kun taksikuski sanoi, että tarvitsetko kyydin tonne keskustaan, että ei mä kävele ja sitten vasta tajusin, että se on 7 kilometriä se matka siitä asemasta sinne. Ne muuten kävi joskus VR:llä delegaatio Parkanosta valittamassa, että miksei asema voi olla keskustassa, niin VR vastasi lakonisesti, että heillä on ollut tapana tehdä näitä asemia näiden ratojen varsille. Mutta ensimmäinen tutustuminen siinä, niin se oli tosiaan johtava lääkäri, joka oli viimeisen kuukauden aikana 14 vuorokautta päivystänyt putkea. Näytti siltä, että 2 viikon sisällä saa sydänkohtauksen, jos ei jotain muutosta tuu. Ja sitten oli kokenut naislääkäri, joka sanoi, että jos et sä tänään, Mikko, lupaat tulla tänne virkalääkäriksi, niin hänkin irtisanoutuu. Lähdin sitten sinne virkaan 3. lääkäriksi. Ja ensimmäisenä työpäivänä tuli kaupunginjohtaja huoneeseen ja sanoi, että saat Mikko 10% palkankorotuksia, jos saat nämä virat täyteen. Ja mulla meni 3 kuukautta, niin Parkanossa oli kaikki virat täynnä kokeneita pitkäjänteisiä lääkäreitä. Ainoana kuntana noin 100 kilometrin säteellä, että kaikki virat oli pysyvästi täytetty. No mä luulin itse siinä kohtaa, että nyt on asia kunnossa, että tästä eteenpäin kaupunginjohtaja on tyytyväinen ja mä sain palkankorotuksen.
niin sitten kaupunginjohtaja tuli uudestaan huoneeseen ja sanoi, että perustakaa lääkärit yhtiö. Ja tästä on siis Pihlajalinna saanut alkunsa. Eli meidän tulokulma tähän terveydenhuoltoon ei ollut se, että on lääkäripula, perustetaan yhtiö ja ruvetaan myymään kalliilla lääkäripalveluita, keikkalääkäreitä, vaan kaupunki on toivonut, että perustakaa virkalääkärit yhtiö. Meitä oli silloin viisi lääkäriä, jotka sai valita, että meneekö yhtiön palvelukseen vai jääkö kunnan palvelukseen, ja 4 päätti mennä tämän yhtiön palvelukseen ja yksi jäi kunnan virkaan, joka itse asiassa tämän vuoden alusta nyt aloitti sitten myös meillä 13 vuoden jälkeen sitten töissä, eli nyt sitten kaikki on 100%. Ja hän on koko sen ajan toiminut siellä. Tässä on vähän siitä, mitä me ollaan tänä päivänä, eli me ollaan Suomen suurin kotimaisessa omistuksessa oleva, eli erittäin voimakkaasti mediassa näihin kuntaulkoistuksiin on keskittynyt keskustelu siihen, että ulkomaalaisomistus ja veronkierto, meitä ei koske kumpikaan. Eli me ollaan oltu aina suomalainen yhtiö, puhtaasti suomalaisessa omistuksessa, ja 2013 me lähdettiin verotarkastus koko konsernissa, puhdas kertomus, ja saatiin muutama 100 000 liikaa maksettuja veroja takaisin. Eli myös täällä Kuusiokuntien alueella on ollut puhetta tästä ulkomaalaisomistuksesta ja veroasioista, kun on ollut tätä yleistä keskustelua tästä yhteisyhtiöhankkeesta ja kilpailutuksesta, niin haluan tässä kohtaa tehdä selväksi, että me emme ole yksi tämmöinen yhtiö, jota nämä kommentit koskee. Meillä on tällä hetkellä noin 2000 työntekijää ja ensi vuoden vaihteessa noin 3000, tai menee aika reilustikin yli, koska Jämsässä siirtyy meille noin 450 uutta työntekijää syyskuussa, ja sitten tämä Kuusiokunnat plus Soini niin on noin 800 työntekijää. Ja meidän liikevaihdosta muodostaa noin puolet tämä yksityinen toiminta, eli sairaalat, lääkäriasemat, työterveyshuolto, eli me ollaan toimijana ikään kuin Seinäjoen lääkäritalo yhdistettynä kunnan kanssa yhteistyötä tekevää sote-yhtiöä. Ja me ollaan oltu koko tämän meidän toiminnan ajan ainoa yhtiö, joka vahvasti toimii selkeästi molemmilla, sekä yksityisellä että julkisella sektorilla. Dextra-nimellä kulkee meidän tämä yksityinen puoli. Dextra on siis yli 50 vuotta Helsingissä toiminut tämmöinen todella perinteinen yksityinen sairaala. Ja sitten Pihlajalinna nimellä kulkee tämä meidän julkisen puolen toiminta. Meillä on yli 30 toimipaikkaa ja noin 10 uutta tulee ensi vuodenvaihteeseen mennessä. Yli 9000 kirurgista leikkausta, eli anestesialääkäri mukana olevaa tämmöistä nukutus- tai laaja pudotusleikkausta tehdään vuodessa. Ja tällä hetkellä yli 500 000, ensi vuoden alusta yli 1 000 000 vastaanottokäyntiä vuodessa. Eli kuvaa vähän meidän kokoa niin kuin tänä sosiaali- ja terveysalan toimijana. Silloin kun mulle ehdotettiin tämän yhtiön perustamista vuonna 2001, niin soitin arkkiatri Risto Pelkoselle ja kysyin, että voiko nuori lääkäri toimia tämmöisen yhtiön kautta ja voiko ylipäätään julkista terveydenhuoltoa tehdä yhtiön kautta. Ja tässä on arkkiatrin kommentit silloin vuonna 2001, 3 tuntia juteltiin Duodecimin tiloissa, ja erityisesti tämä viimeinen lause on ollut meidän menestyksen salaisuus. Ensimmäiset 5 vuotta, kun mä tätä yhtiöä olen johtanut, niin mä en juurikaan ymmärtänyt taloudesta mitään. Kilpailijat puhuu käyttökatteesta, mulla on ollut pienintä kahjoa mitä se oli, enkä uskaltanut kysyä, etten nolannut itteeni. Se on siis se yksittäinen numero, joka kuvaa sitä, että jos sä myyt yhtiössä, niin kuinka arvokas sun yhtiössä on. Ja tosiaan niin kuin meidän lähtökulma koko tämän yhtiön perustamiseen on se, että olisi kiva tehdä töitä ja me pystyttäisiin yhdessä kehittämään parempia tapoja tuottaa terveyttä. Ei se, että me todetaan, että tässä on nyt bisneksentekomahdollisuus. Mä itse vihaan näitä Wahlroosin kommentteja ja muiden viljelemään, jossa todetaan, että osakeyhtiön ainoa tavoite on tehdä voittoa omistajille. Mun mielestä se on aivan käsittämätön niin kuin kommentti. Ainakin sosiaali- ja terveydenhuoltoalan yhtiön tehtävänä on tuottaa mahdollisimman hyviä palveluita niille asiakkaille, pitää huolta työntekijöistään, mutta sen on myös oltava taloudellisesti kannattava, muuten se ei voi turvata niitä työpaikkoja eikä se voi kehittää pitkällä jänteellä se toimintaa. Joten se tuloksen tekeminen on niin kuin ikään kuin välttämättömyys, eikä se olemassaolon niin kuin syy. Vähän meidän historiaa vielä. 2002 vuonna oli Eduskuntatalolla esittelemässä Honkalinnan sairaalaprojektia, ja silloin oltiin saatu TE-keskuksen tuki ja saatu myös Pirkanmaan liiton tuki, ja haettiin kansallisen terveyshankkeen tukea